Pidä se siellä. Ja avaa. Pellaa. Ei, keskity. Älä tee mitä muuta. Avaa. Tutka tunke nyrkin. Okei. NYT nyt. Kunnolla. Ja auki. Kokeilu done. Sitten mennään kisapaikalle. 8 minuutin matot. Ja sitten me kisataan. Turvatarkastuksesta selvitty. Oona on last one vielä. Mitkä fiilikset sulla on? Tosi hyvä. Meillä on tosi hyvät fiilis. Me ollaan ihan valmiina tässä. Nyt vaan odotellaan, että mitä ja koska tapahtuu. Siellä tulee aivan räjäyttävä upea semifinaalishow. Ootsä valmiina? Mitkä fiilikset teillä on? Hyvät! Sitten me siirrytäänkin jo. Mä otan taakse. Tipsa just kysyi multa kuulemisia edelleenkin. Kaikki jees. Mennään nyt tästä kilpailemaan. Katsotaan päästäks me kaikki sinne. Kysyttiinks Oonalt mitään? Joo, mut kysyttiin. Joo! White Lighters! Встречаем команду из Финляндии!
on hassu. Hups! Oikeesti haku takas niinku käänteensä. Ihan sajunaan hieno. Se on ihan sajun. Vitsi, minkä näköistä apua! Semifinaalisuoritus oli. Mahtavaa. Nyt. Joo. Nyt vaan pitää jännittää about 6 tuntia. Niin. Vain 6 tuntia. Vitsi, mikä poni. Hello! Bon appétit! Pipsa, mihin me mennään? Syömään. Söit sä sitä lounasta? Mut se on aika paha, se on sellaista lentokoneen ruokaa, tiiäkkä? Ihan vähän joo. Niin. Ja sitten mitäs muuta mä olin sanomassa? Oot ketjältä huippu-urheilijat. Just niin. Kisapukut valmiiksi, omat pikkurutiinit, mitä sä oot aina ennenkin tehnyt. Nyt sä laitat sun Donitsin laukkuja rusetin tilalle ja katsot, että sulla on kaikki valmista. Ja sä tiedät tämän tarkkaan, mitä sä meikkaat ja missä sulla on tuberous, kampa ja lakkaat sun aamun tarvitsi sekoilla niiden perää. Ja sit se nukkuu ja vähän supsuttaa ja ja jos on nyt joku sellainen ongelma, että ei ole vettä, niin kuin parilla oli tänään, niin tulkaa sanoa siitä meille, me hoidetaan se vaikka kuntoon huomiseksi. Mutta että saadaan se tieto, niin voidaan reagoida hyvissä ajoissa.